Med några veckor kvar till säsongens öppningstävling pågår finslipningen av Europamästarinnans tävlingsprogram hemma i Dalsvik i Esbo. Kortprogrammet är detsamma som i fjol, men friprogrammet är nytt. Under arbete är ett program som, om det lyckas, ska tända publiken på samma sätt som Lauras friprogram gjorde i hemma-EM i vintras. EM-kisoissa, niin kyllä mä ainakin siinä viimeisten 10 sekuntien aikana imin sen niin kuin kaiken energian siitä yleisöstä, koska se oli niin kuin ihan mieletön, että ei semmoista ikinä todellakaan missään tilanteessa kokenut, että näinkin kun sitä ajattelee, niin ihan kylmät väreet tulee, että oli se kyllä niin ennen kokematon just se kokemus. Mun mielestä on semmoinen, että mä en anna periksi, vaikka joku ei meniskään suunnitelmien mukaan, että kyllä mä silti haluan niin kuin aina antaa sen niin kuin elämyksen tuomareille ja katsojille, mutta kyllä sitten kun se menee niin kuin pitää ja täydellisesti se ohjelma, niin kyllä se niin kuin kieltämättä tuo vielä semmoisen oikein ekstra latauksen siihen, että voi niin kuin niin sydämensä kyllyydestä sitä viimeistä minuuttia, vaikka jala tapottaakin, niin kuin esittää. Että kyllä se mun mielestä kuitenkin huomaa, että miten se ohjelma on mennyt, niin ehkä saa vielä semmoisen ekstra latauksen siihen. Vad gäller dels teknisk svårighetsgrad, dels kvalitet på hopp, piruetter, steg och spiralsekvenser hör Laura Lepistö idag till de bästa. Då hon dessutom har förmågan att framföra sina program så att man som åskådare upplever att varje rörelse kommer från hjärtat, oberoende av musikstil, gör det henne till en sällsynt komplett konståkare. I vinter kommer hon att tolka argentinsk tango. Nyt mä eilen soitin sitä pukua, se oli jo aika pitkällä jopa, se oli jotain koristeitakin siihen. Mulla oli sitä semmoista vähän espanjalaistyyppistä viime vuonna, että kyllä tango ehkä on, miten mekin siihen paneuduttiin aika paljon, katsottiin netistä videoita ja kaiken näköisiä juttuja, niin kyllä huomattiin, että siihen tarvii vielä enemmän sitä, just sitä karaktääriä, että se on vielä semmoinen tulisempi ja niin kuin kaiken saa laittaa siihen peliin, että siitä tulee semmoinen uskottava. Ja just haluttiin ehkä sekin tuoda esille, että ei vaan sitä perustangoa, mitä nähdään kuitenkin aika paljonkin luistelussa, niin haluttiin tuoda uusia liikkeitä ja uudenlaisia juttuja. Kyllä se totta kai ehkä riippuu sitten jokaisen luonteesta ja muutenkin, että mitä kenellekin sopii. Mutta kyllä me ollaan sillä lailla haluttu joka vuosi aina tuoda vähän jotain eri tyylejä ja mullakin on ollut aika laidasta laitaa erilaisia tyylejä, että on ollut ihan klassisia ja sitten on ollut tällaisia niin kuin vahvempiakin. Mutta kyllä ollaan huomattu, että se sopii mulle se liikekieli ja jokaisen pitää sillä lailla sitten löytää se omansa ja mun mielestä tää on mulle ihan hyvä tyyli, että. Mitä mä niinku vertaan esimerkiksi, jos mulla on ollut jotain lyyrisempiä ohjelmia, niin kyllä se niinku on ehkä vielä vaikeampi ja vielä niinku se vaatii enemmän, että se ei ole vaan semmoinen käsiliike, vaan se niinku tulee tuolta sisemmästä, että kyllä se niinku sitä ei voi vaan niin kuin jotenkin esittää esittävänsä, vaan siihen pitää oikeasti laittaa se niin kuin sydän mukaan ja sillä lailla, että ne tulee sieltä niin kuin syvemmältä, että sillä tavalla mun mielestä siitä saa uskottavamman. Ja totta kai nekin, että sen pitää tulla sitten siinä kisatilanteessa kuitenkin aika sillä lailla selkärangasta, niin senkin takia pitää sitten ihan sitä tunnettakin niin kuin siinä just siinä harjoituksessakin harjoitella, että on se ehkä vähän vaativampaa tehdä semmoista, mihin oikeasti tarvii sen kaiken niin kuin passionin tuolta.
Trots att presentationspoängen utgör ungefär hälften av de totala poängen är det ändå med det tekniska innehållet som programmet står och faller i ett stort mästerskap. Utan lyckade trippelhopp blir de tekniska poängen så låga att man inget har i medaljstriden att göra. Kun sitä treenataan sitä ohjelmaa, niin tosi paljonhan niihin pitää kiinnittää huomiota niihin teknisiin juttuihin, että ei siitä kyllä mihinkään pääse, että ehkä ennemmin sitten erikseen alkukaudesta paljon harjoitellaan sitä koreografiaa ja sitten taas niin kuin jankataan niitä sitten kun lisätään niitä hyppyelementtejä siihen harjoitteluun, että sitten ehkä kun ne hypyt tulee, niin enemmän pitää miettiä niitä hyppyjä, sitten sen antaa tulla sen esittämisen sieltä niin kuin, vähän niin kuin selkärangasta, että mä itse tykkään sillä lailla, että hiotaan se just se koreografia ensin niin kuin kunnolla ja sitten kun lisätään ne hypyt sinne, niin sitten se koreografia tulee sieltä jo aika luonnostaan. I början av oktober ska Laura Lepistö vara redo. Programmen ska imponera på domarna, hoppen ska sitta och orken att utföra allting felfritt trots mjölksyra i benen ska finnas. Sen är det bara drygt 4 månader till OS i Vancouver.